Tässä on meneillään vairipenslaus. Eli vairisidoksella muodostetaan lenkki itse vantti- tai harusvaijeriin. Se toimii ikään kuin pleissauksen sijaan. Riittävän monta penslausta muodostaa kestävän liitoksen ja näin saadaan vantin ylä- tai alapäähän muodostettua lenkki. Penslauksia voidaan tehdä eri tavalla. Tämä meidän valitsema tapa perustuu kirjoihin ja meidän asiantuntijan mielipiteisiin. Meillä on tässä apuna semmoinen saksalainen takile-asiantuntija ollut auttamassa muutaman kerran täällä meillä ja hänen kanssa on tehty suunnitelma ja tarkat mittaukset.